erilaisten massojen kuljetuksessa syntyy paljon kasvihuonekaasupäästöjä. Muun muassa tältä pohjalta Oulun alueelle on syntynyt tarve uudelle kiertotalousalueelle. Välimaa on selkeästi paras paikka tälle alueelle. Välimaa toimii meillä ensisijaisesti teollisuuden sivuvirtojen jatkojalostuspaikkana ja kehittämisen lähtökohtana on nimenomaan materiaalitehokkuus. Välimaan kiertotalousalueen ansiosta kuljetusmatkat lyhenevät ja materiaali saadaan nopeammin hyötykäyttöön. Varaa nyt yrityksellesi alueen Välimaalta.